Ekana mulla tuli oikeastaan mieleen, mä menin seiskaluokalle uuteen kouluun sitä kautta, että perhe muutettiin toiselle puolelle Helsinkiä. Ja mä olin aina ollut aika huono koulussa ja mun oli vaikea jotenkin löytää siellä paikkaa ja mä olin aika levoton ja aina mieluummin lavalla esiintymässä kuin istumassa pulpetissa. Mutta sitten mä menin seiskaluokalle ja mulle tuli luokan valvojaksi kautta historiaopettajaksi semmoinen naisopettaja, joka oli tosi poikkeuksellinen jotenkin siinä opettajan roolissa. Tai se oli ensimmäinen opettaja tai aikuinen, joka mulle jotenkin rikko sitä aikuisena olemisen ja opettajan kaavaa. Se istui pöydällä ja sillä oli farkut jalassa ja se oli äänekäs ja se nauroi ja se huusi ja se suuttui välillä tosi niin kuin räväkästi, mutta se oli myös semmoinen, joka osasi ikään kuin kesken tunnin heittää kaiken sivuun ja antoi jonkun uuden asian viedä, jos siltä tuntui. Ja se oli varmaan opettaja, joka siinä yhteisössä jakoi aika paljon mielipiteitä ja moni ajatteli, että ei kerta kaikkiaan ole opettajalle sopivaa. Mutta mulle hän oli joku semmoinen peili, että musta syttyi tavallaan se lamppu, että tämä koulu voi olla mun paikka just tällaisena kuin mä oon ja mun omista lähtökohdista. Että mun ei tarvi yrittää tulla joksikin ikään kuin mielikuvaksi hyvästä oppilasta ja sit vasta asiat voisi niin kuin tapahtua. Ja mulla sen vuoden aikana todistus parani huomattavasti.